Oletko urheilija tai kilpaurheilija? Tiedätkö oman fysiologisen karttasi sinun lajiharjoittelun kannalta? Olen urheiluvalmentaja sekä koulutettu urheiluhieroja Jari Kenttämaa. Tänään tulin syventymään fysiologiseen karttaan. Lähdetään lyhyesti siitä liikkeelle, että siinä on 3 keskeisintä teemaa: peruskestävyys, vauhtikestävyys ja maksimaalinen kestävyys. Ja kaiken tämän taustalla on tärkeintä ymmärtää sykealueet, sykevaihtelut ja aerobinen ja anaerobinen kynnys, näin lyhyesti. Lähdetään siitä liikkeelle, että peruskestävyys kehittää näitä kaikkia ominaisuuksia. Näytän tätä karttaa, toivottavasti tämä näkyy sinne, jotta saat kuvaa siitä, mistä on kyse. Eli peruskestävyys kehittää näitä kaikkia ominaisuuksia. Peruskestävyydessä on tärkeää huomioida, että silloin käynnistyy rasva-aineen vaihdunta ja sykealueet on melko matalia. Puhua puuskuttamatta on se hyvä termistö, josta puhutaan, kun ajatellaan peruskestävyyttä. Ja se puskee eteenpäin näitä muita urheilijaominaisuuksia, jolle ne kaikki muut ominaisuudet rakentuu sille pohjalle siis. Vauhtikestävyys on myös tärkeä vaihe, eli silloin korostuu hiilihydraattien aineenvaihdunta, näin lyhyesti. Ja se on semmoista reipasta liikuntaa, näin ylipäätään. Ja sitten maksimaalisessa korostuu intervallityyppiset harjoittelut tai räjähtävät harjoittelut, lyhyet vedot ja semmoiset tehokkaat toimet, näin lyhyesti. Tämmöinen lyhyt tietoisku tähän väliin. Toivon, että tämä auttoi sinua nyt vähän eteenpäin. Olen urheiluhieroja, koulutettu hieroja sekä valmentaja. Erityisosaamisena painonnostovalmennus, joten jos sellaiset aiheet kiinnostaa, niin ota rohkeasti yhteyttä. Muutoin tsemppiä sinun harjoittelukauteen, erityisesti menestystä kilpailuihin. Palataan juttuun. Lisätietoja tosiaan minusta löydät YouTubesta, Facebookista, Instagram-tililtä. Moikka!